Moikka! Tämän videon aiheena on, että miten me ihanat herkät ihmiset voidaan suojautua energioilta, koska herkkiä ihmisiä usein niin se haastaa kaikenlaiset energiat. Ja miten me se huomataan, niin me saatetaan olla vaikka tosi väsyneitä, kun me ollaan tultu töistä tai kaupasta tai meillä saattaa olla ehkä päänsärkyä, meillä on ehkä huono olo. Ja tämä liittyy siis kaikki herkkyyteen. Eli me ollaan kaikki ihanasti omalla laillamme herkkiä ja jotkut on herkempiä kuin toiset. Ja herkkyydestä kun mä puhun, niin mä tarkoitan nyt nimenomaan herkkyyttä, aistia, energioita, olla energioiden ikään kuin tietynlaisessa vaikutuspiirissä. Ja kun me ollaan sillä tavalla herkkiä, että energiat nimenomaan vaikuttaa meihin, niin ehkä ihana tapa kuvata sitä, että ymmärtää mitä se tarkoittaa, niin ihan kun niin kuin meissä olisi tosi monta semmoista pikkusta antennia, jotka ottaa vastaan ulkopuolista energiaa. Ja tässä maailmassa, jossa siis kaikki on energiaa, niin voitte kuvitella vaan, kun niitä vastaanottimia, niitä antenneita on tosi paljon, niin miten niitä energioita niin sanotusti tulee mua haastamaan, ja erityisesti mun energiakehoa. Ja tähän on siis monenlaisia tapoja, että miten mä voin, jos mä havaitsen, että nämä energiat haastaa mua, siis niin, että esimerkiksi mä oon välillä tosi väsynyt, mä saatan olla ärtynyt, vaikka mulla ei ole siihen mitään syytä, voi olla, että mä saan päänsärkyjä joskus, voi olla, että mua kolottaa johonkin, niin mitä mä voin tehdä, että mä pysyisin tasapainossa, että mä voin hyvin, vaikka mä olenkin herkkä ja herkkä näille energioille. Ja tässä mä korostan taas tätä yksilöllisyyttä, eli jokaisella on se oma tapa, se tärkeää on löytää se oman näköinen tapa toimia, että hei, miten mä pysyn tasapainossa tämän asian kanssa, miten mä pystyn niin sanotusti suojautumaan ja puhdistautumaan, että ne energiat ei liikaa mua haasta. Ja kyse ei ole mistään pelottavasta asiasta, mistä pitäisi panikoitua tai stressata. Siitä on vaan hyvä olla tietoinen, jos on herkkä ihminen ja havaitsee, että energiat välillä haastaa mua. Eli välillä mä törmään siihen, että multa kysytään nimenomaan suojautumisesta ja puhdistautumisesta. Ja sille ei ole sen koomin tarvetta, jos ei sitä tunne. Että se ei ole välttämättä kuulu kaikille, eikä ole kaikkien juttu, vaan taas koska yksilöllisyys, niin joidenkin kuuluu se ottaa niin kuin asiakseen ja joidenkin ei. Ja ei ole mitään semmoista, mitä ihan hirveästi pitäisi pelätä jotenkin, että muhun tulee jotain tai näin päin pois. Ei, se mitä siinä tapahtuu, niin tietynlaiset energiat pääsee meidän omaan energiaan vähän niin kuin sekoittamaan sitä meidän pakkaa ja sitten vaan niin sanotusti vaikka puhdistautumalla se saadaan sieltä pois. Ja ei ole kyse mistään hirveän vaarallisesta ja ihmeen ja kummallisesta asiasta. Että ihan rauhassa voi olla tämän asian kanssa. Mutta just se, että miten mä mahdollistan sen, että mä voin mahdollisimman hyvin, jos mä koen, että energiat mua haastaa. Tosi moni on varmaan tietoinen, että luonnon energiat on hyvin hoivaavia, hyvin auttavia, hyvin stressiä poistavia. Niin ihan jollekin yksinkertainen keino palautua tavallaan siihen omaan energiaan ja saada ne haastavat energiat pois siitä itsensä tavallaan haastavasta hetkestä, niin mennä luontoon. Olla hetki vaikka jossain metsässä tai veden äärellä tai mikä ikinä se oman näköinen luontopaikka onkin. Ja ei siis ole tarve olla siellä tuntikaupalla, eli ihan sanotaan esimerkiksi 10-15 minuuttia riittää. Ja tätä vahvistaakseen voi vaikka sanoa siellä mielessä tai ääneen, että hei luonto, että pyydän, että olisiko mahdollista, että voisin sinun energioiden avulla päästä takaisin omiin energioihin ja puhdistautua niistä energioista, jotka minua ehkä haastavat, jotka minulle eivät kuulu. Ja kas kummaa, kun tulee sieltä metsästä esimerkiksi, niin voi olla ihan toisenlainen olo. Ja huomaa, ettei ole enää niin väsynyt, on enemmän virtaa, on hyvällä tuulella. Niin ihan yksinkertaisesti se on jo yksi vaihtoehto, mitä voi tehdä. Sitten esimerkiksi, kun puhutaan siitä, että nimenomaan on se sitten työpaikka tai paikka, missä on paljon ihmisiä, ja koska kaikki on energiaa, ihmisissä on energiaa, niin mitä mä voin sitten tehdä, jos esimerkiksi mä huomaan, että kun mä tuun töistä, niin mä oon aina jotenkin ihan puhki. Ja ei vaan sen takia, että oon tehnyt paljon töitä. Niin
taas tähän monilla on se oma tapa. Yksi tapa, että joillekin toimii kivet, eli meidän kristallit. Ja niitä mukanaan kantamalla, niin he pystyvät nämä kivet niin oman avunsa tähän antamaan. Eli semmoinen tietynlainen nyrkkisääntö, yksiväriset mustat kivet on hyvin suojelevia ja ne nimenomaan blokkaa niitä haastavia energioita. Ja sitten taas puhdistavista kivistä, niin itse mä oon jotenkin kokenut, että seleniitti ja fluoriitti on niitä, mitkä sen puhdistuksen taas tekee parhaiten. Ja ihan yksinkertaisesti näitä kiviä mukana kantamalla, niin ne tekee sitä tehtävänsä. Se voi laittaa takin taskuun, housun taskuun, laukkuun tai ottaa vaikka siihen työpöydälle. Ja sitten taas kun tarvitsee sitä puhdistautumista, niin ihan sama ne kivet vaan siihen lähelle. Tai jos haluaa vaikka hetken pitää kädessä, niin voi pitää kädessä. Kivistä pikainen muistutus, että muistakaa ladata teidän kiviä. Eli kun ne luovuttaa sitä energiaa, niin ne pitää myös välillä ladata, että niissä riittää se energia. Ja seleniittialusta on tosi näppärä tähän latauksen esimerkiksi. Se hoitaa sen kiven latauksen ja puhdistautumisen ihan itsestään. Toinen on semmoinen, että meidän ajatus, joka on energiaa myös, niin sillä on valtava vaikutus kaikkeen. Ja myös tässä asiassa. Eli mitä mä esimerkiksi joskus teen, jos mä tiedän, että mä menen paikkaan, missä on paljon ihmisiä, niin mä kuvittelen itteni semmoisen läpinäkyvän niin kuin aineen taakse. Joskus se voi olla, että musta tuntuu, että jotenkin se on joustavaa. Joskus se voi olla hyvin vaikka lasimainen, muovimainen. Ja mä kuvittelen, että se on ihan musta niin kuin kokonaan niin kuin ympäri. Ihan kuin mä olisin semmoista läpinäkyvässä kapselissa. Ja mä sanotan, että hei, että tämän läpi pääsee vaan valo ja rakkaus. Ja tästä ei tule läpi mikään minua haastava energia. Mutta myös mä pyydän, että myös minusta ei lähde tämän läpi mitään. Eli mä saan olla siellä kapselissa siinä mun energiassa. Ja tää on semmoinen mielikuva tavallaan asia, minkä mä voin luoda myös, että mä pysyn siinä mun energiassa ja ne muut energiat ei haasta mua niin paljon. Jos te koette, että olette jotenkin enkeleiden kanssa tekemisissä, että ne niin kuin kutsuu teitä, ne on se teidän joku ihana energiamuoto, jonka kanssa te teette töitä tai että te haluatte pyytää enkeleiltä apua, niin sekin käy tosi hyvin. Voi ihan yleisesti pyytää enkeleiltä suojausta. Itse pyydän yleensä arkkienkeli Mikaelia. Jotkut pyytää sen Mikaelin suojaavan viitan, mutta mä pyydän ihan yleisesti vaan Mikaelin suojausta. Että hei Mikael, että voisitko auttaa ja antaa suojelevaa energiaa, että mä pystyn vaikka mahdollisimman hyvin käydä nyt ton kauppareissun. Ja se on pyyntö, jota saa pyytää. Edelleenkään enkelit ei rasitu siitä, vaan he on meidän apuna ja voi pyytää ihan niin usein kuin tarvii. Ja tavallaan just tärkeintä tässä on se, että löytää sen oman tapan, mikä tuntuu multa, miten mä jotenkin tunnistan, että ehkä toimii mulle. Mutta tässä on semmoinen mutta, että on hetkiä, jolloin on vaan niin paljon sitä ulkopuolista energiaa, että vaikka mä kuinka tekisin vaikka kaikki nämä, eli mulla olisi kiviä mukana, mä kuvittelisin itteni semmoisen suojakalvon taakse, mä pyytäisin arkkienkeli Mikaelilta apua, niin siltikin sieltä vaan pääsee energiaa. Mä huomaan, että mä oon ihan loppu, kun mä pääsen vaikka kotiin. Niin se johtuu siitä, että mietitään vaikka jotain jouluruuhkaa kaupoissa. Niin siellä on ihan valtavasti ihmisiä. Niin se energioiden määrä on vaan niin iso, että jos mä oon tosi herkkä, niin jotain sieltä vaan läpi pääsee. Ja mä en pysty täysin niin kuin suojautumaan kaikelta. Ja sekin on ok. Eikä se ole taas sen kummallisempaa. Mutta mun pitää olla siinä hetkessä vaan tietoinen, että okei, no nyt sieltä on tullut tänne verran läpi, koska mä huomaan, että mä oon ihan poikki tai mua särkee päätä. Niin sitten se seuraava asia onkin se putsaaminen. Eli kun mun on tullut mun energiakeho semmoisia energioita, jotka ei ole mun, jotka siellä mulle aiheuttaa tätä väsymystä esimerkiksi, niin mä voin puhdistaa ne pois sieltä. Ja siihenkin on eri tapoja. Ja taas, mikä on musta tuntuu, että on se mun tapa, niin sillä mennään. Ja mä annan taas esimerkkejä, mitä mä teen. Eli jos sanotaan vaikka, että on päivällä käynyt näin ja mä en ehkä heti muista, koska ei haittaa vaikka ei heti muista putsata itteni, niin sitten viimeistään illalla, kun mä menen suihkuun, niin mä kuvittelen, että se suihkun vesi
ne ei puhdistaa aamua niin kuin pinnallisesti, vaan se vesi puhdistaa mut läpikotaisin myös niistä energioista. Ja mä laitan siihen myös sen ajatuksen, että hei, että tämä vesi puhdistaa nyt musta myös kaikesta tästä mulle haastavasta energiasta, joka muhun ei kuulu. Ja voi olla, että mä teen mielikuvaharjoituksen, että sinne lattiakaivoon, sinne viemäriin menee vaikka vähän semmoista harmahtavaa vettä. Ja se on ne muut energiat, mitkä sinne niin kuin valuu pois musta, mitkä ei mulle kuulu. Sitten voi ottaa tämmöisen niin sanotusti valosuihkun, eli kuvitella semmoisen ihanan suihkun vaikka tuohon noin pään päälle, ja sieltä tulee valoa, ja tämä valo puhdistaa mut kaikista niistä energioista, jotka taas ei mulle kuulu, mitkä ei kuulu luontaisesti olla siellä minussa. Sitten voi tehdä myös semmoisia mielikuvaharjoituksia, että esimerkiksi kun menee nukkumaan ja on vaakatasossa ja tulee ihania semmoisia kristallinvärisiä aaltoja aina aika ajoin, jotka puhdistaa mut niistä muista energioista. Eli erilaisia mielikuvaharjoituksia voi käyttää ja on hyvä käyttää ja ne oikeasti toimii. Ja just taas mikä on se mun tapa, mikä mielikuva on mulle helpoin, niin joo. Valkosalvia on semmoinen, että sitä kun polttaa ja siitähän nousee sitten semmoista savua, niin löyhyttää sitä savua niin kuin itteensä päin, niin sehän puhdistaa. Se itsessään, se valkosalvia on hyvin puhdistava. Ja sillä voi puhdistaa muun muassa kodin kaikki huoneet ja tilat, mutta myös itsensä. Sitten voi taas pyytää enkeleitä, jos kokee, että se on se ihana reitti tähän asiaan nyt, mitä mä haluan kokeilla. Eli pyytää ihan yleisesti enkeleiltä, että hei, voisitteko putsata, voisitteko auttaa mua niin, että mä voisin olla vaan mun energioissa. Ja joskus on niin, että saattaa olla, että me tarvitaan siihen joku ulkopuolisen apu. Ja näin mullakin joskus on. Että vaikka mä itse teen kuinka näitä asioita, esimerkiksi puhdistaudun just, niin se ei aina riitä. Ja silloin mä pyydän apua sellaiset ihmiset, ketä mä tiedän, että mua pystyy auttamaan. Kenen mä luotan, ketä on mun kanssa hyvin vahvasti niin kuin valontien kulkija. Ja se on hyvä, jos teidän elämään tupsahtaa tämmöinen tai teillä on, että te tiedätte, että tähän henkilöön mä voin luottaa. Se on ihanan valon rakkauden polun kulkija ja siltä mä uskallan niin sanotusti tätä pyytää. Ja miksi mä sanon uskalla, niin on just se, että olkaa tietoisia aina, kun te olette energeettisesti ihmisten kanssa tekemisissä, otatte sitten energiahoitoa vai mitä vaan, että kuka se on ja mistä käsin se työskentelee ja mitä energiaa hän välittää. Että varmasti saatte teille sen parhaan avun. Ja jos tämmöinen joku energia on niin sanotusti tiukassa, että mä huomaan, että hei, vaikka kuinka mä työskentelen sen kanssa, että se ei vaan lähde, niin sitten mä otan yhteyttä tähän mun ihanaan ystävään ja hän auttaa ja sitten se energia saadaan sieltä putsattua. Yksi asia tämmöisen energian putsaamiselle ja poistamiselle on ihan käskyttäminen. Eli sanoo ihan, ja se pitää sanoa tosi semmoiset jämäkällä ääneen, semmoisen niin voimalla, että mä tarkoitan sitä. Että nyt mä käsken kaikki ne energiat, jotka mussa on, jotka aiheuttaa mulle haastetta, niin poistukaa. Ja tämä voi vaikka sanoa muutaman kerran. Ja se on semmoinen helppo, nopea tapa kans saada ne semmoiset energiat niin sanotusti pois mua häiritsemästä. Ja edelleenkään ei ole syytä mihinkään niin kuin pelkoon ja näin päin pois. Että semmoiset, jossain jos olette törmänneet ikinä tavallaan tämmöisiä vähän kauhutarinoihin, että mitä kaikki energiat voi tulla niin ne on suurimmaksi osaksi niin kuin tietyllä lailla höpöhöpöjä. Että ei semmoista niin kuin todellakaan yleensä hirveästi tapahdu ja se on tosi harvinaista, eikä se ole semmoinen, mistä mun pitäisi olla huolissaan tai pelätä tai miettiä. Että kyse on ihan vaan energioista, jotka ei niin sanotusti sovi mun energiaan ja ne haastaa ja ne aiheuttaa mulle tiettyjä oireita. Ja ei se tarkoita siihen, että muhun tulee mitään. Ei, kyllä mä oon ihan tässä itsenäni, että ei muhun tuu mitään eikä ketään, vaan mun energiakehoa rupeaa haastaa toinen energia. Et olkaa huoleti, kaikki hyvin, mutta jos te olette herkkiä, niin olkaa silleen tarkkana, että se on tärkeää, että me kumminkin voidaan hyvin, niin
jos mun vaan tarvii olla tästä tietoinen, mun tarvii putsata, mun tarvii suojata itteeni, niin sit mä sen teen. Niin tehkää se, että te voitte hyvin. Hyvä. Ja tätä myöten mä toivotan ihanaa loppuviikkoa. Ja kiva, kun tulit taas kattelemaan mun videoa. Ja näitä aina tulee silloin tällöin, kun mun tiimi niin sanotusti mut töihin laittaa. Ja ihania hetkiä näiden ajatuksien parissa. Ja laittakaa ne käytäntöön, jos yhtään siltä tuntuu. Moikka!